Kun mennään varhaiskeskiajalle, mikä Suomen kontekstissa tarkoittaa käytännössä siis rautakautta kautta viikinkiaikaa, niin silloin Suomenlahden ympäristössä asui Itämeren suomalaisia kansoja, jotka muodostivat mitä todennäköisimmin tämmöisen kielellisen jatkumon niin, että lähellä toisiaan asuneet ymmärsivät toisiaan ja mitä kauemmaksi mentiin, niin sitä kauempana todennäköisesti myöskin kielet olivat. Toki tässä nyt pitää muistaa, että etäisyys tarkoitti etäisyyttä sen aikakauden kulkureittien näkökulmasta, eli Suomenlahtihan merenä yhdisti näitä alueita. Varhaiskeskiajalla me emme voi puhua siitä, että olisi ollut olemassa suomalaisia, karjalaisia ja virolaisia. Nämä tänäkin päivänä kolme suurinta Itämeren suomalaista kansaa. Mutta kuinka tämä jakaantuminen oikein tapahtui? Mikä laittoi kehityksen sille suunnalle, että kehittyi kolme selkeästi omaa kansansa, joilla oli oma kielensä? Miten tämä jakaantuminen tapahtui? Lisätään vielä sellaisena vastuuvapauslausekkeena toteamus siihen, että nyt tässä esityksessä en käsittele pienempiä Itämeren suomalaisia kansoja ja kieliä, vaan nimenomaan sitä, että mitä tuossa keskiajalla tapahtui, että sieltä alkoi nousta esille kolme kansanryhmää, suomalaiset, karjalaiset ja virolaiset. Tässä on kartta, joka kuvaa, tai oikeastaan approksimaatio 1100-luvun puolivälin jälkeisen Pohjois-Euroopan valtiollisesta tilanteesta. Ja tässä me nyt näemme, kuinka eri värillä on väritetty eri valtiot ja niiden vaikutuspiirit. Toki näihin rajoihin pitää suhtautua toiselta vähän skeptisesti ja tämä karttakin on itse asiassa hiukan vanhentunut. Mutta yleisesti me näemme sen, että valtiovalta on tullut tähän Itämeren suomalaisten kansojen sydänalueille, eli lounainen Suomi, Suomenlahden ympäristö, mukaan lukien Karjalan kannas, sekä sitten alueet, jotka tänäkin päivänä kuuluvat Viroon. Tämä jako on siis perua siitä, että ulkopuolinen valtiovalta työntyy näille seuduille. Itämeren suomalaiset alueet kytkettiin järjestäytyneen valtiovallan alaisuuteen oikeastaan siitä syystä, että tultaessa tuohon 1100-1200-luvulle kilpailu oli käynnistynyt, toisaalta kilpailtiin kauppareittien hallinnasta, toisaalta haluttiin valloittaa alueita ja hankkia sitä kautta veronmaksajia. Ja sitten tällainen hengellinen oikeutus valloituksille saatiin myöskin kristinuskon levittämisen myötä. Nimittäin nämä Euroopan pohjoisosat olivat viimeisiä alueita, joilla pakanallisuus oli vielä valtavirtaa, joita ei ollut kristillistetty. Ja Viron osalta homma sitten kävi sillä tavalla, että 1100-luvulla Viron saaristoalueet ja Viro joutuivat Tanskan huomion kohteeksi. Nimittäin sieltä käsin oltiin tehty ryöstöretkiä ja harjoitettiin merirosvousta, joka haittasi Tanskan kaupankäyntiä. Ja 1100-luvulla Tanskasta olikin tullut Itämeren piirissä verrattain merkittävä valtio, ja Tanska hyökkäsikin 1100-luvun jälkipuoliskolla 3 kertaa merkittävässä mittakaavassa Viron alueelle, ja sitten 1219 tanskalaiset sitten rantautuivat pohjoisille alueille ja valloittivat nämä alueet. Tästä tanskalaisvallotuksesta vuonna 1219 saa alkunsa Viron herttuakunta, joka pysyy sitten voimissansa vuoteen 1346. Silloin tämän alueelle sitten valloituksen tekee saksalainen ritarikunta, jolle sitten Tanska oikeastaan tunnustaa tapahtuneen ja tosiasiat, myy sitten tämän Viron herttuakunnan. Tallinnahan kaupungin nimenäkin tarkoittaa Tallinn, tanskalaisten linnaa. Ja tämä on se, mikä kytkee Viron sitten toisaalta tähän Tanskaan ja sitten saksalaisen ritarikunnan kautta nimenomaan tuonne Keski-Euroopan suunnalle. Viron kieli saa germaanisia vaikutteita paljon. Viroon tulee saksalaisten mukana sitten maaorjuus, jota Ruotsin ja Suomen alueella ei nähdä ja niin edelleen. Tanskalais-saksalainen valta
kytkee Viron omaksensa ja sitä myötä myöskin sitten Viron kieli kehittyy omaan suuntaansa. Novgorod on vanha kaupunki ja tärkeän kauppareitin varrella viikingeillekin tunnettu paikka. Ja Novgorod 1100-luvulle tultaessa on sitten sellainen tapaus, että sehän kuuluu tämän Kiovan Rusiin, Kiovan valtakunnan alaisuuteen, mutta 1100-luvulla kyse on siitä, että tämä on monellakin tavalla taas tällainen tyypillinen keskiaikainen valtio, mikä ehkä muistuttaa enemmän jotain konfederaatiota kuin keskitettyä valtiota. Ja Novgorodissa todetaan, että nämä Kiovan kiistat eivät heitä kiinnosta ja itsenäistytään 1136 sitten. Silloin syntyy niin sanottu Novgorodin tasavalta, mutta siinä nyt pitää huomioida se, että ei se nyt tasavalta siinä mielessä ole mitä myöhemmät tasavallat tai joku Rooman tasavalta. Valta on tiukasti aristokratialla ja toisaalta sitten kauppias yläluokalla ja tämä kauppias säädyn asemahan Novgorodissa on hyvin vahva. Tämä Novgorodin tasavalta sitten alkaa levittämään vaikutuspiiriänsä ja 1400-luvun alkuun tultaessa ulottuu tuonne Vienanmerelle. Olen tuohon suurin piirtein punaisella vetänyt sen rajan, koska tuossa näkyy vihreällä se 1100-luvun puolenvälin jälkeinen tilanne ja sitten mikä on 1400-luvun alun tilanne, niin se on suurin piirtein tuon punaiselle viivalle saakka. Novgorodin vetää pohjoiseen ennen kaikkea kaupankäynti, kauppayhteydet ja niin edelleen. Ja tälle alueelle sitten vakiintuu myöskin ortodoksinen kristinusko. Siinähän taustalla tosiaan, että Novgorodin seutuhan kristillistyi tämän Kiovan Rusin vaikutuspiirissä, kun ensimmäisen vuosituhannen viimeisellä vuosisadalla kuningas Volodymyr I, Volodymyr Suuri ottaa kristinuskon ja sen myötä sitten nämä itäslaavilaiset alueet alkavat kristillistymään. Tässä muuten pitää sitten todeta se, että me emme puhu nyt tässä yhteydessä venäläisistä eikä Kiovan valtakunta, ei se ole Ukraina. Tämä kolmen kansan nousu itäslaavien alueella merkittävimmiksi, eli venäläiset, valkovenäläiset ja ukrainalaiset, tämäkin on sitten aivan oma tarinansa. Me puhumme novgorodilaisista, jotka ovat itäslaaveja, ja Kiovan Rusista, joka on tämä vanhin itäslaavilainen valtio, josta sitten Novgorod irrottautuu. Novgorod levittäytyy sitten tosiaan pohjoiseen ja sen mukana tulee sitten ortodoksinen kristinusko ja näille alueillehan syntyy se raja, jos katsotaan sitä perinteistä hommaa, että mikä on niin kuin suomalaisten ja karjalaisten raja. Karjalaiset jäävät sinne itänaapurin puolelle. 1478 Novgorodin tarina päättyy, kun Moskova valloittaa sen. Ja tuossa 1400-luvun puolenvälin jälkeisenä aikana alkaa sitten muodostumaan valtio, josta me voidaan jo puhua sitten Venäjänä. Mutta tämä on se karjalaiset, valloitus tulee tuolta etelästä ja idästä, kytketään ortodoksiseen maailman, kieli saa ennen kaikkea näitä itäslaavilaisia vaikutteita. Nämähän toki näkyvät sitten suomenkin kielessä ja mitä ilmeisimmin kristiuskon varhaisimmat vaiheet, kauppiaiden, ehkä lähetystyöntekijöiden sen mukana tulee, mitä ilmeisimmin tuolta idästä. Tämä näkyy meidän siinä vanhassa sanastossa risti, raamattu, kirkko. Nämä on kaikki slaavilaisia lainasanoja. Sieltä se tulee. Mutta karjalaiset eriytyy omaksensa tämän, kun heidät kytketään tähän Novgorodin tasavaltaan ja sitten myöhemmässä vaiheessa Moskova valloittaa nämä alueet. Ja näiden samojen vuosisatojen aikana sitten tapahtuu myöskin tämä Suomen valloitus. Siellähän sitten tosiaan tehdään näitä ristiretkiä Suomen alueelle. Tosin täytyy sanoa, että historiallisesti dokumentoitu ja varma tapaus on ainoastaan näistä tämä kolmas ristiretki, joka 1293 suuntautuu itse asiassa tuonne karjalaisille alueille itään. Ne aikaisemmat ovat sitten vähän sellaista, että onko ne nyt myyttistä historiaa ja kuinka paljon niissä on todenperua. Mutta oli mikä oli, suomalaiset alueet kytketään
1100-luvun aikana Ruotsin valtakuntaan, Ruotsin valta vakiintuu, sen mukana tulee katolinen kristinusko, myöskin näinä vuosisatoina sitten Manner-Suomen alueelle asettuu merkittävässä määrin ruotsalaista väestöä asumaan, mikä muuttaa sitten väestöpohjaa. Ja nämä kytkevät suomalaiset alueet taas tähän läntiseen systeemiin, Ruotsin valtakunnan osaksi, ja kielellisesti sitten vaikutteita tulee nimenomaan ruotsin kielen kautta, toki sitten katolisen kristiuskon myötä myöskin latinasta. Ja näinpä nämä Itämeren suomalaiset alueet onkin sitten jaettu. Ruotsin valloitus, Novgorodin tasavalta, tanskalais-saksalainen vaihe erottavat nämä kolme kansanryhmää toinen toisista ja luovat pohjan sille kehitykselle, että loppujen lopuksi Itämeren suomalaisiin kansoihin kolme tärkeintä ja suurinta ovat suomalaiset, karjalaiset ja virolaiset. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopussa tuttuun tappaan sitten taas muutama video, jotka liittyvät aihepiiriin. Ja laittakaa kanava seurantaan.